kukas Leo siellä on? Krokotiili. Oh no. Mitä se krokotiili oikein syö? Lihaa. Millä tavalla se toimii tää krokotiili? No se riuhto on silleen, että se vaikka ottaa ja se riuhto niin tullut kaikki verret pois, että käydään siellä haavia hitaasti se valuu. Ja sitten se, mitä sen pariksi päivässä se saa niin mätänemään. Ja sitten se syö se vasta sitten. Lämpimälle on mätänemään.